Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kanavalle seuraamaan Asian oikeaa laitaa. Minun nimi on Onni Rostila ja tänään aiheena on pientä aluevaalianalyysiä ja sitten toisena aiheena Päivi Räsästä vastaan aloitettu oikeudenkäynti Helsingin käräjäoikeudessa. Ennen kuin menen noihin teemoihin, niin aivan alkuun haluan kiittää kaikkia äänestäjiäni, eli tulin nyt itse valituksi näissä sunnuntaina käydyissä aluevaaleissa, niin tässä Keski-Uudellamaalla sitten tuohon uuteen aluevaltuustoon, ja sain 499 ääntä yhteensä, eli kiitos kaikille äänestäjille, siinä mielessä erittäin sydäntä lämmittävä tulos ja lukema, että niin kuin nyt tiedetään, niin aika vähänlaisesti ihmisiä lähti liikkeelle äänestämään, niin siihen nähden tuo oma äänimäärä on kyllä itse asiassa erittäinkin hyvä, on siihen todella tyytyväinen ja kiitos kaikille äänestäjille ja lähdetään sitten katsoa, mitä tuleman pitää tuossa uudessa hallinnossa tässä Keski-Uudellamaalla. Mä sain kolmanneksi eniten ääniä perussuomalaisista meidän vaalipiirissä. Se oli niinku todella kova suoritus. Ja sitten Hyvinkäällä olin eniten ääniä kerännyt perussuomalainen ehdokas. Siihen on toki siinä mielessä luonnollisena selityksenä se, että puolueen ensimmäinen varapuheenjohtaja Leena Meri ei ollut näissä vaaleissa ehdolla. Siinä mielessä oli itsellä sitten kaistaa auki. Ja niin kuin sanotaan, että kun kissa on poissa, niin hiiret hyppii pöydällä. Mutta hyvä tulos siis kaiken kaikkiaan. Ja olin erityisen tyytyväinen myös siihen, että sain ääniä kuitenkin melko laajasti myös muualta kuin Hyvinkäältä. Ja se kyllä luo uskoa omaan tekemiseen jatkossa ja antaa hyvät asetelmat sitten jatkaa eteenpäin. Mahdollisesti sitten kohti ensi vuoden eduskuntavaaleja, mutta katsotaan sitten, onko siitä jotain tiedotettavaa sitten missä vaiheessa. Vielä sanon ennen kuin menen tähän yleisempään aluevaalianalyysiin, niin erityisen hauskana yksityiskohtana oli se, että voitin yhden äänen erolla SDP:n kansanedustajan vielä tällä vaalikaudella pääministerinä olleen Antti Rinteen. Että siinä mielessä, että mä otan tämän suurena sulkana hattuun, että jos pystyy hetki sitten pääministerinä olleen henkilön kepittämään, niin se on aina kova. Ei, mutta siinä voi vielä tarkastuslaskennassa kääntyä, kun on vain yhden äänen ero, että jäädään odottamaan jännityksellä. Tosiaan nyt sitten pidemmittä puheitta, niin täytyy tietysti ensin tunnustaa se, että perussuomalaisille, omalle puolueelle vaalit ei ollut mikään ääretön suksee. Ennen kaikkea selityksenä siihen on se, että äänestysaktiivisuus tosiaan jäi niin alhaiseksi kuin se jäi. Se jäi selvästi alle 50%, siis valtakunnallisesti, mutta tietysti paikallisesti se on ollut paljon sitäkin alhaisempi. Ja niin kuin muutkin on todennut, niin totta kai se on jo lähtökohtaisesti hieman niin kuin heikko legitimiteetti näin niin kuin demokratian kannalta, jos alle puolet sitä äänioikeuttaan käyttää. Tietysti tilanne on kaikille sama, eikä siitä sinänsä kannata valittaa, mutta on päivän selvää, että kun meillä on alun alkaenkin ollut tämmöinen tavallaan hyvin tarkasti niin kuin tiettyyn aihealueeseen keskittyvä vaali ja aluehallinnon taso, eli tämä sote-alueiden uusien sote-alueiden taso, niin se ei ole puhutellut äänestäjiä. Voisi hyvin arvata, että etenkään miesäänestäjiä, jotka on tunnetusti perussuomalaisen puolueen kannalta niin kuin se vielä ehkä olennainen äänestäjäsegmentti, jos ajatellaan vielä nuoria miehiä, eli kun vanhat ikäluokat käy muutenkin ahkerammin tyypillisesti äänestämässä, mutta sitten vielä
vielä tämmöisissä vaaleissa, jossa teema koskee niitä terveyspalveluita, niin hieman näin ehkä puolivitsikkäästi todettuna, niin nuoret miehet, joissa perussuomalaiset on itse asiassa selvästi suurin puolue esimerkiksi eduskuntavaaleissa, niin kokee olevansa kuolemattomia, eikä heitä kiinnosta mitkään tämmöiset sote-asiat, enkä mä sinänsä osaa siitä niin hirveästi syyttää heitä. Sitten erityisesti myös siis, mitä olen itse ajatellut, niin ei ihmiset ole tyhmiä. Ei ihmiset ajattele, että jos hän menee nyt äänestää jotakuta näissä tämmöisissä vähän puoliväkisin väännetyissä keskellä tammikuuta sydäntalvella kampanjoitavissa vaaleissa niin kuin semmoiseen hallintoon, joka on tavallaan täysin riippuvainen siitä ylemmän hallinnon tason eli valtion tason rahoituksesta ja mikä on täysin auki, eihän ihmiset tietenkään ajattele, että sillä voisi olla vaikutusta vaikka niihin asioihin, mikä heitä sitten ärsyttääkään, mutta jos perussuomalaisilla ne aiheet on erityisesti sanotaan maahanmuuttopolitiikka, EU-politiikka, ilmastopolitiikka tai vaikka tämmöiset kulttuuripoliittiset kysymykset ja tähän woke-hörhöilyn vastustamiseen liittyen ja sananvapaus ja tämän tyyppiset asiat, niin kuin sanoin, ei ihmiset ole hölmöjä, ei ihmisiä saa väkisin väännettyä sinne ja toisaalta se on, niin kuin muutkin on sanonut, niin se on myös hyvä asia meidän puolueen kannalta, että se pitää tavallaan nöyränä, että ihmiset ei äänestä perussuomalaisia sen logon takia. Tai sen takia, että on yhdessä puolison kanssa 50 vuotta äänestetty jotain, niin kuin tradition takia. Vaan perussuomalaisia äänestetään sen takia, että perussuomalaiset on vaihtoehto määrätyissä kysymyksissä. Ja silloin, jos järjestetään semmoiset vaalit, missä niistä asioista, mikä perussuomalaisten äänestäjiä mietityttää ja harmituttaa, niin ei ole vaikutusta niihin asioihin, niin eihän se ole mikään ihme. Mutta toki tähän tuli vielä lisäksi se, että ylipäänsä se äänestysaktiivisuus oli aika heikko. Mutta on selvää, että se rokotti erityisesti perussuomalaisten kannatusta. Ja sitten lisäksi tietysti, jos ajatellaan sitä, että mikä oli vaalien tulos, ketkä oli voittajia. Mun nähdäkseni voittaja oli varmaankin keskusta, siis siinä mielessä, että tässä nyt he onnistuivat tavallaan, voisiko sanoa, lähes täydellisesti tässä omassa strategiassaan tämän aluehimmelin ja puliveivauksen osalta, että he saivat tavallaan kuntavaalit ilman Helsinkiä, jossa keskustan kannatus on ihan marginaalista luokkaa ja jossa on siis kuitenkin Suomessa, Helsinki on niin iso kaupunki väkimäärän ja muun puolesta, että se, että jos sä otat Helsingin pois, niin se automaattisesti jo tavallaan näkyy sitten keskustan kannatuksessa selkeästi. Ja kääntäen se näkyy vihreiden kannatuksessa, niin kuin kaikki ymmärtää. Ja tavallaan siis se, että myös musta on hieman surullista sen äänestysaktiivisuuden lisäksi se, että meillä tavallaan keskusta onnistui juuri tässä tämmöisessä aluevaaliveivauksessa ja tavallaan monin paikoin aika häikäilemättömässäkin pelissä, kun muistetaan se, että keskusta tavallaan tätä asiaa varten isoksi osaksi meni tähän nykyiseen hallitukseen rökäle tappiosta huolimatta viime eduskuntavaaleissa. Mutta he saivat nyt tämän ja siinä mielessä aina pitää jollain tasolla, vaikkei siitä noin niin kuin jostain moraalis-eettisestä näkökulmasta pitäisikään, politiikan teon läpinäkyvyyden ja muun näkökulmasta pitäisikään, niin ainahan täytyy tietyllä tasolla sitten kuitenkin ihailla sitä, jos joku onnistuu omassa suunnitelmassaan. Ja kyllähän Annika Saarikon hymyilevät kasvot, hyvin estottomasti iloitseva habitus, niin kertoi sen, että tämä meni keskustalla niin kuin nappiin. Mutta se oikeastaan siitä sanon vielä sen, että eduskuntavaalien kannalta, siis ensi vuoden eduskuntavaalien kannalta, niin perussuomalaisilla kenttäväellä äänestäjäkunnalla
meillä poliitikoilla niin ei ole mitään syytä mihinkään semmoiseen turhanpäiväiseen epätoivoon tai tappiomielialaan. Niin kuin mä sanoin äsken, sitten kun ne varsinaiset aiheet palaa agendalle ja me palataan siihen valtakunnallisen kannatuksen mittaamiseen ja niihin teemoihin tosiaan, mitkä sitten kiinnostaa meidän äänestäjiä, niin mä en epäile hetkeäkään, etteikö me oltaisi hyvin nopeasti ihan kilpailukykyisissä asetelmissa sitten ensi eduskuntavaaleja ajatellen ja sitten nähdään eduskuntavaalien lähestyessä, että minkälaiseksi sitten saadaan vielä kampanjalla rummutettua sitä sitten viestiä ja muuta ja näin päin pois sitten. Mutta oikeastaan toisena aiheena sitten alkoi tällä viikolla heti tuossa maanantaina niin Päivi Räsäsen vihapuhekäräjät, eli häntä syytetään nyt sitten, niin kuin tiedetään, niin kiihottamisesta kansanryhmää vastaan ilmeisesti 3 eri syytekohdassa ja sitten siellä on myös tämmöinen pastorismies jonkun tämmöisen uskonnollisen järjestön toiminnan johtaja myös syytettyjen penkillä, joka on ollut sitten, hän on ollut vastuussa tämmöisen tietyn julkaisun julkaisemisesta, julkaisupäätöksestä ja sitten ilmeisesti tätä järjestöä vastaan, niin vaaditaan sitten syyttäjän toimesta myös, oliko se 10 000 euron yhteisösakkoa, mikä on niin kuin tommoselle varmaan kohtalaisen pienelle järjestölle todella kova summa. Mutta mennään siihen ehkä kohta myös, kun mietitään näitä tämmöisiä mahdollisia ideologisia kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen. Ja nämä Päivi Räsäsen ja tämän uskonnollisen järjestön kirjoitukset koskee siis näitä homoseksuaaleja ja sitä, että miten tavallaan Raamatun näkökulmasta ja kristillisen moraaliopetuksen ja etiikan näkökulmasta sitten homoseksuaaleihin pitäisi suhtautua. Ja se on osa ne Päivi Räsäsen kirjoitukset ja siellä taisi olla yksi twiittikin joukossa, niin ja sitten siellä on ilmeisesti Päivi Räsäsen esiintyminen jossain Ylen ohjelmassa, josta sitten syyttäjä ei niin ikään vaatii Yleisradion varmaan sitten Areenasta niin poistettavaksi jotakin tiettyä pätkää, missä Päivi Räsänen puhuu näitä tämmöisiä kiellettyjä sanoja ja kiellettyjä ajatuksia ja kiellettyjä kristillisiä vakaumuksiansa. Tosin tässä vaiheessa vasta kiellettäviksi vaadittuja, mutta siis näin niin kuin syyttäjän näkökulmasta. Nämä on siis liittynyt Päivi Räsäsen tietysti poliittiseen toimintaan ja sitten siihen hänen mielipiteen ilmaisuun tavallaan kirkon sisäisiin asioihin, kun kirkko oli sitten Suomen evankelis-luterilainen kirkko oli päättänyt silloin joku vuosi takaperin niin osallistua tähän Pride-tapahtumaan, joka on tämä tämmöinen homoseksuaalien ja seksuaalivähemmistöjen yhteinen kampanja tapahtuma sitten ja näin, niin Päivi Räsänen oli siihen asiaan liittyen sitten nostanut esiin sitä, että mikä on se varsinainen Raamatun opetus. Ja meillä tietysti evankelis-luterilainen kirkko on tämmöinen protestanttinen kirkkokunta, ja se tarkoittaa sitä, että meidän siinä uskonnollisessa traditiossa niin Raamatun tulkinta on jollain tavalla ehkä liberaalimpaa. Ihan siitä tietysti Lutherin uskonpuhdistuksesta ja niistä teeseistäkin johtuen, mutta siis se, että se Räsäsen esiin tuoma näkökulma Raamatun opetuksesta suhteessa homoseksuaalisuuteen ja homoseksuaalisiin tekoihin, niin se on täysin siis valtavirtaa kristillisessä uskonnollisessa traditiossa. Se on ollut sitä oikeastaan myös meidän evankelis-luterilaisessa kirkossa ihan viime vuosiin saakka. Ja erityisesti sitten, jos me ajatellaan suurempia kirkkokuntia noin niin kuin kansainvälisesti, niin, ja onhan meillä ortodoksinen kirkkokuntakin on itse asiassa valtion toinen virallinen kirkko, niin
tämmöinen moraaliopetus siis suhteessa homoseksuaalisuuteen on vielä hyvin paljon tiukempi ja selkeämpi, eikä siitä käydä mitään semmoista aktiivista debattia. Eli toisin sanoen on täysin kristillisen vakaumuksen mukainen näkemys ja moraaliopetus katsoa, että homoseksuaalisuus on synti. Ja tämän Räsänen on käytännössä sitten tuonut esiin, eikä sen enempää, eikä toisaalta vähempää. Mutta sitten tietysti niin se, mikä tässä on vielä erikoista, on se, että ilmeisesti syyttäjä on tehnyt tietynlaisia väärintulkintoja ja yrittää tavallaan laittaa vielä sanoja Päivi Räsäsen suuhun siinä suhteessa, että jossain näistä syytekohdissa ilmeisesti väitetään Räsäsen sanoneen niin, että homoseksuaalit eivät olisi yhtä lailla Jumalan luotuja. Ja se pohjaa tämmöiseen kirjoituksen kohtaan tai Päivi Räsäsen sanomiseen, että homoseksuaaliset teot eivät ole Jumalan tahdon mukaisia siinä, missä sitten heteroseksuaaliset teot sitten on. Ja siinä on varmaan tämä tämmöinen niin sanottu logos siis sen osalta, että koska heteroseksuaalinen kanssakäyminen johtaa sitten lasten tekemiseen, niin joka on taas sitten tavallaan, voisiko sanoa, niin kuin tämmöisen luonnon näkökulmasta loogista, ja sitten kristityt tulkitsee sitä, että se on Jumalan tahdon ja tämmöisen näkökulmasta sitten ikään kuin toivottua. Mutta en ole mikään teologi, sanottakoon se selväksi. Niin nyt sitten syyttäjä on ikään kuin tehnyt vielä tämmöisen vähän ehkä turhan pitkälle menevän tulkinnan niistä Räsäsen sanomisista, minkä Räsänen sitten myöskin kieltää. Ja tavallaan sen lisäksi niin syyttäjä mun nähdäkseni tässä asiassa yrittää tavallaan pakottaa tällaista maallista moraalia, meidän nykyaikaista sekulaaria moraalia, sen uskonnollisen vakaumuksen ja käsityksen ylitse. Ja tässä niin mun nähdäkseni kyllä aika räikeästi ollaan sitten astumassa sekä sananvapauden, mutta sitten myös uskonnonvapauden niin kuin päälle. Ja jollain tavalla tässä on musta käsin kosketeltavaa se tietynlainen problematiikka sen suhteen, että kun meillä on tämmöinen arvoliberaali tavallaan hegemonia ja semmoinen ajatus, että kaikki saa olla mitä haluaa ja tehdä mitä haluaa ja ajatella mitä haluaa, missä on tietysti omat ongelmallisuutensa jo noin niin kuin lähtökohtaisesti, mutta ainakin siitä näkökulmasta, että jos nämä arvoliberaalit tekisivät kuten saarnaavat, niin silloinhan ehdottomasti täytyisi myös Päivi Räsäsellä olla oikeus ajatella näitä asioita ja sanoa näitä asioita. Että ei se tämmöinen moniarvoinen yhteiskunta ja arvoliberaali yhteiskunta, niin eihän se idea ole se, että kukaan ei saa loukkaantua toisten tekemisistä tai puheista, koska silloin on aivan selvää, että meillä olisi valtava joukko ihmisiä, jotka vaikka loukkaantuisi näistä Pride-kampanjoista ja pitäisi niitä jonkinlaisena pyhähäväistyksenä. Niin pitäisikö ne nyt sitten kieltää? Että tavallaan tässä tavallaan arvoliberalismissa ja sitten tässä meidän nykyaikaisessa tämmöisessä suvaitsevaisuusliturgiassa niin on käynyt vaan selvemmäksi, että määrätynlaisia näkemyksiä ja vakaumuksia itse asiassa ei enää halutakaan suvaita sillä perusteella, että ne katsotaan ikään kuin suvaitsemattomiksi. Ja tässä taas sitten päädytään aika nopeasti siihen asentoon, että me ollaan tekemisissä kuitenkin viime kädessä sitten semmoisen yhteiskunnallisen vallan kanssa. Ja sen kanssa, että kuka saa määritellä, että mikä on suvaitsematonta. Ja kuka saa määritellä, että mikä on oikein ja väärin ja hyvää elämää ja säädyllisiä ajatuksia ja näin päin pois. Ja sen takia niin kyllä itse tavallaan tulkitsen tätä meidän vihapuhekiihkoilua ja semmoista tietynlaista vihapuhehysteriaa, niin tulkitsen kyllä enemmän semmoisesta tietynlaisesta ylätason näkökulmasta, että ei meillä ole
homoseksuaalit kollektiivina siellä nyt asianomistajana tässä Päivi Räsäsen tapauksessa? Tai ei meillä ole kaikki maahanmuuttajat asianomistajana vaikka näissä Sebastian Tynkkysen vihapuhekäräjissä? Miten he voisivatkaan olla? Eihän kun, se olisi absurdi ajatus, että ikään kuin niin heterogeenista joukkoa voisi sitten edustaa ikään kuin joku yksi virkamies sitten lakikirjansa kanssa. Vaan kysymys on pikemminkin siitä, että tällä kiihottaminen kansanryhmää vastaan pykälällä toteutetaan tietynlaista valtion ideologiaa. Ja tässä on siinä mielessä, joku nosti sen esiin ihan kekseliästi, että tässä on tavallaan myös erityisesti tässä Räsäsen oikeudenkäynnissä kysymys siitä, että tavallaan se uusi valtion ideologia alkaa syyttää sitä vanhaa valtion ideologiaa. Meillähän on perinteisesti vielä, ei siitä ole montaakaan vuosikymmentä, kun meillä on kristinusko ollut hirvittävän vahvassa roolissa niin kuin valtiollisissa asioissa ja yhä edelleenkin on määrätyissä traditioissa. Ja se on tosiaan laissakin säädettynä Suomen virallinen uskonto. Mutta tässä siis pointti nyt on vaan se, että meillä on tietynlainen valtion ideologia, siis tämä tämmöinen suvaitsevaisuus, moniarvoisuus, tasa-arvo, niin päin pois ja näin päin pois. Ja se, että niillä on monia merkityksiä. Enkä mä sano, että ne kaikissa asiayhteyksissä olisi tämmöisiä läpeensä politisoituneita käsitteitä ja teemoja. Mutta kyllä aivan selvästi on semmoinen tietynlainen, voisiko sanoa raflaavasti todettuna, vallankumouksen etujoukko, joka pyrkii nimenomaan näitä käsitteitä käyttämällä ja niitä uudelleen tulkitsemalla ja niillä toisinajattelijoita päähän paukuttamalla, niin pyrkii tavallaan nimenomaan siis toisin ajattelijoiden vaientamiseen ja vainoamiseen. Ja tässä tavallaan tämä hyvin hyvin tulkinnanvarainen rikoslain pykälä, mitä säädettäessä ei varmastikaan ajateltu, että sen tulkinta menisi näin pitkälle ja vietäisi näin pitkälle, niin se mahdollistaa tällaisen valitettavasti valtion ideologian toimeenpanemisen ja toisin ajattelijoiden hiljentämisen. Ja sen takia se laki on hyvin, hyvin epäonnistunut ja se pitäisi pikaisesti muuttaa tai sitten kokonaan poistaa se kyseinen tavallisen tekomuodon kiihottaminen kansanryhmää vastaan pykälä. Mutta tämmöiset asiat tällä kertaa. Pistä kanava tilaukseen, tykkää, jaa kavereille ja sillä tavalla ilmoitukset päälle. Ja tosiaan niin mä yritän tehdä jatkossakin sekä näitä videoita että sitten striimejä, mutta palataan asiaan sitten myöhemmin. Ei mitään. Se on moro.